se kamera häiritsee vai Jotain. puhelimen käyttöä? Tai siis muuta, kun sä pelaat tai teet jotain, niin se objektiivi tuntuu oudolta. Joo. Mutta hyvinhän sä pidät sitä kädessä silti. Joo. Se häiritsee. Okei. Tää oli yksi huomio. Pidät sitä viikon. Joo. Ja sitten mä tenttaan, että mitä siinä on hyvää, mitä siinä on huonoa. Ja tekisikö tommosella vaikka tavallinen puhelin parempi, vaikka siinä on huonompi kamera. Eli kosketus on huono vai pelikäytössä? Joo. Sama kuin Samsungin jossain vanhoissa malleissa. Ja sitten se Samsungin oikea Galaxy S4, siinä on herkempi. Joo, paljon paremmin. Okei. Muovin tuntuma. Niin, eli se näytön tuntuma on se huonompi. Joo, myös. Semmoinen muovisempi.